moro vaan kaikille, meikäläisen nimi on Jonny Loks ja tervetuloa uuden videon pari tämän videon aiheena on, että mulla on maailman ihani moderaattori TikTokissa. Joo, näin on. Mulla on tosiaan maailman ihanin ja luotettavin moderaattori ikinä. Minä en tuu sitä poistaa koskaan. En ikinä. Se on niin ihana ihminen se, mikä mulla on moderaattorina. Ja siihen mä luotan. Onhan mulla kaksi hyvää moderaattoria, mutta tää toinen on aina livessä ja toinen ei ole aina livessä, niin tää ensimmäinen, josta mä teen video, niin se on aina livessä ja mut toinen ei oo, mut silloin tällöin hän on kyllä moderaattori, toinen on paikalla, mut niin. Kyllä te varmaan tajutte, mutta joo. Joo. Ja mä juttelen tämän moderaattorin aika aktiivisesti Snapchatista ja joo. Näin on. Ai että se on kyllä ihana tyyppi se. Se moderaattori, mikä mulla TikTokissa on. Sekin väli auttaa mua näiden trollien kanssa. Laittaa mykistykselle, että mun tarvii yksin tota hoitaa. Kyllä mä itekin välillä mykistän kyllä, jos hän ei satu olemaan paikalla, niin. Satu ole paikalla ja joo. Mut joo, se on sitten moro. Hyvää joulua kaikille ja tilaa kanava joulun kunniaksi.